Joona Kenttälä, Ammanu Lahti, Aisena Mohamed. Anteeksi, ääntäisi virheet, mutta sinne päin. Eiks Mankku oo tuolla jukeboksin alla? Mankku on jukeboksin alla. Ja Teron pöytään sitten Panu Kamppunen ja Ville Heinonen. Eli Kaitson pöydällä on käynnissä noviisisarjan alle 80 kiloa ja Teron oikealla kädellä ja Teron pöydässä mennään sitten miesten seniorisarjan alle 75. Ei toinen pöytä, perkele mä. Ja sitten semmonen huomionarvoinen asia, eli muistakaa arvon henkilö täällä paikalla, koska meillä on hyvin vähän tilaa, niin älkää tulko liian lähelle pöytää, ette te häiritte sitä vähän. Kiitos. Ei enää muuten niin mahdu enää pöydät tähän kamerakuvaan, että pitää nyt katsoa. Joo, no mä näytyy nyt tulee justiin. Ja Panu Kamppunen tuonne Teron pöytään sitten Ville Heinosta vastaan, niin näin. Ja jos jollain on säännöistä aina muistetaan kysyttävää, niin nyppikää hiasta ja orasipaitisia kavereita ja kertoo mielellään. No tyyn pöydän pinta näkyy justiin. Löytyykö Panu Kamppunen? Pitiks joku huutaa terassille, onks siellä Panu Kamppunen? Parempi joo. Ja voittajana Ama. Seuraava. Jaha, onks se Panu Kamppunen löytynyt vielä? Selvä. Tulossa. Kamppunen hiukan hidastelee, mutta ei sen väliä. Kaitson pöytään seuraavaksi Niko Eteläniemi, Otto Tikkanen. Mä sanoin Kamille, että voi ilmoittaa yhteistä laatoja. Ja tosiaan kädenväännössä hyvin pitkälti kyseessä on kamppailulaji. Ja Kaitson pöydässä Otto voittajana. How you doing? Tosiaan kyseessä on kädenvääntö eli maailman nopein kamppailulaji. Ei se on nopein ennen kuin maailman nopeimman. Seuraavaksi Kaitson pöytään Ama ja Otto Tikkanen. Ja toisessa pöydässä voittajana Ville Heinonen. Jätkä kannattaa olla tänne ilmoittaa tuon voimaa. Kukahan toi mahtoo olla? Ja sitten Teron pöytään Dimitri Jakolev, hiukan nuoremman polven vääntäjä, saa vastaansa todellisen kompanin Leif Ojala. Lyhyesti sanottuna epäilisin, että Leif Ojala on paikalla olijoista pisimpään lain parissa ollut aktiivinen vääntäjä ja täällä tuskin on ketään, joka olisi pidempään ollut lain parissa. Muutenkin aivan varmasti vanhin ihminen tällä. Leif on voittanut jo Suomen mestaruuksia siinä kohtaa, kun osaparukasta on syntynyt vielä paikalla olijoista. Hän on syntynyt samana päivänä kuin minä. Ja Kaitson pöydässä Ama voittajaksi. Ja menee finaaliin. Ja seuraavaksi Kaitson pöytään Joona Kenttälä ja Niko Eteläniemi. Ja tässä laissa käytetään tosiaan tämmöistä tuplapudotuskaavioa, eli vasta kahdesta tappiosta putoo pois kilpailusta. Eli Kaitson pöydästä vain voittaja jatkaa enää sarjassa. Ja Teron pöydässä voitto on Leif Ojala. Nimi? Mä sanon nimi. Kenttälä Joona.
Ja Kaitson pöydässä voitto on Joona Kenttälä. Ja teropöytään Mikko Kaunisto ja Antti Jaakko Yliketelä. Mister Name Monster. Ja sitten Kaitson pöytään semifinalisti tästä sarjasta Joona Kenttälä, Otto Tikkanen. Näistä voittaja menee finaaliin Amaa vastaan. Ja heitellään tästä lonkalta muutamia kommentteja menneiltä vuosilta. Veropöydässä kilpaileva Antti Jaakko Yliketelä on muun muassa perustanut Nääsväänen ensimmäiset web-sivut. Historiikista selvinnee lähemmin, minä vuonna tämä tapahtui. Armon vuonna jo. Ennen vuodisotaa. Sanotaan, että ei ollut ehkä ensimmäisiä nettisivuja maailmassa, mutta ja voitto on Otto Tikkanen. Ja menee finaaliin Amaa vastaan. Päätetäänkö toi finaali? Mennään tuossa noviisiin finaaliin heti, niin saadaan vasuria tuohon sitten. Annetaan Otolle tuossa pieni breikki ja sen jälkeen otetaan finaali Oton ja Aman välillä. Sillä välin otetaan tuonne Teron pöytään. Elikkä siellä tosiaan Mikko Kaunisto voitti edellisen matsin ja seuraavaksi Reijo Linnanmäki ja Ville Heinonen. Eli siis tässä tarkemmasta tietoa on tuossa Dekoten SVN:n nettisivut on perustettu 2003. Jolloin Yliketelä oli todellinen hiirinäppi. Jokainen voi sitten miettiä, kuvastaako tämä räppäryyttä sormissa vai voimaa. Ja täältä perältä löytyy tosiaan tuosta palkintopöydältä, missä on kuvia hiukan Nääsväänen vuoden vaiheista, niin täältä löytyy toi historiikki kaksin kappaleista, voi käydä siellä lukemassa ja katsoa, mitä on tuossa vuosien aikana tapahtunut. Ja sitten otetaan illan ensimmäinen finaali, eli noviisi sarja miehet alle 20, Tilo oikea käsi, finaaliin ilman tappioita, Ama. Ja häntä vastaan Otto Tikkanen. Ja tarkoittaa sitä, että jos Ama voittaa tämän finaaliottelun, sarja on siinä ja Ama on mestari. Jos Otto Tikkanen voittaa, finaali uusitaan, koska sarjasta putoamiseen vaaditaan kaksi tappioa. Kohta evätään kilpailu. Teron pöydässä voitto on Ville Heinonen. Seuraavaksi pöytään Leif Ojala, Mikko Kaunisto. Tarkkaan se lähtö. Ja voitto on Esanen mestaruuteen, Ama! Palkintojen jaot otetaan tuossa sitten jossain sopivassa välissä. Muuten tässä kohtaa siirrytään sitten kohta seuraavaan sarjaan, saadaan kaaviot sille mallille ja se on noviisien miesten novisarja plus 80 kiloa oikein käsi. Sarjassa viisi kilpailijaa. Olen niin pahoillaan. Ja ensimmäisenä pöytään Timo Taimisto, Joonas Linnanmäki, Kaitsun pöytä. Rumista. Ja toisessa pöydässä voitto on Mikko Kaunisto. Seuraava ottelu on Dimitri Jakolev ja Antti Jaakko Yliketelä, hiirinäppi. Se Dimitri jäällä saa. Yliketelä muuten saattaa olla leppi. Ei no. Mutta näin jälkeenpäin sanottuna, niin muistelen aikoja, jolloin nettisivuja perustettiin ja tehtiin, niin ei silloin käynyt löytään kateeksi tuota Antin roolia. Siinä ei ollut niin kuin, voin sanoa ihan rehellisesti, että ei ollut mikään häävihomma. Mutta hoidettua tuli ja siitä kiitokset Antille. Mä olisin hoitanut sen aikana, mutta se välttämättä haalus. Mä en tiedä vielä tänä päivänäkään mikä hiiri. Metsähiiri mä tunnen. Siirrän.
Ja voitto on Joonas Linnanmäki. Seuraavaksi pöytään Alexander Pendonen ja Juho Taivasta. Ja voitto on Antti Jaakko Ylketä. Ja sitten teidän pöytään Panu Kankkunen ja Leif Ojala. Ja voitto on Alexander Pendonen. Seuraavaksi Joonas Linnanmäki ja Ari Vuolle. Jos on käyttää vääntää farkuissa ja on vyö, niin se olisi suotavaa ottaa se vyö pois. Silloin ristillät housut putoon, mutta silloin meidän pöydä pysyy ehjänä. Vähintään teepaita on laittava päälle, mutta mielellään ottaa vyöt irti tosta, niin pysyy pöydät ehjänä. Ja terapeutissa voittaa Leif Ojala. Seuraavaksi Reijo Linnanmäki ja Antti Jaakko. Liikkeet. Ari Vuolle voittajana toisella pöydällä. Ja sitten Tina Taimisto, Juho Taimisto. Kaitson pöytään. Kaitsu sai nyt ton pöydän. Saarinen sai ton pöydän. Sille pitää antaa rahaakin. Sille pitää antaa rahaakin vielä. Eli tarvii sitten ottaa ne. Täytyy ottaa ne uudet pöydät, mutta sitä antaa ne tuomareille vuosien varrella. Ja otetaan tässä pieniä otantoja tuosta vuosien varrella olleista sponsoreista, nykyisistä entistä, niin Ravintola Musta-Pekka on yksi pitkäaikaisemmista sponsoreista, Suomen Kolibri Tapola, Kirjapaino Örlin, rakennustoimisto Lavikainen Oy, Kaukotiito, Ravintola Rockwalli, Rengas 4 Oy, Peiron, Kivitasku, rakennusliike K ja P Salonen, 5 sekuntia aikaa. Metalliveistämö Risperto Oy, ne muita. Ihan kaikkea ei ole saatu listattu. Tämän pöydässä Antti Jaakolle kyynärpää viiri. Seuraansa tuomarin kommentteja. Ja tässä voidaan ottaa tuosta, lähtee vähän selailleen ottaa kohtia tuosta historiikista. Pöydän kautta! Voitto on Tina Taimisto. Ja seuraava ottelu, josta voittaja menee finaaliin ilman tappioita, Alexander Pendonen ja Ari Vuolle. Kaitsun pöytään. Linnanmäki voittaa. Tämän pöydässä Linnanmäki voittaa. Ja siellä seuraava taas sitten semifinaalivääntö. Ville Heinonen, Mikko Kaunista näistä voittaja finaaliin ilman tappioita. Ja tosiaan tässä kulutusten välillä ajattelin heitellä vähän tätä kommentteja, mitä täällä on tapahtunut. Perustamisvuonna 1994 nääs vääntö on siis perustettu täällä Mustassa Pekassa 12.11. Ja sanotaan, että merkittävämmät tapahtumat siltä vuodelta oli nimen muuttaminen Kultaranteesta nääs väännöksi. Kaitsun pöydällä voitto on Ari Vuolle. Ja menee finaaliin ilman tappioita. Seuraavaksi Tino Taimisto ja Joonas Linnanmäki kaitsun pöytään.
Tosiaan nyt sen nelivuonna perustettiin täällä seurakuntaranteesta Nääsväännöksi. Ja merkittävimpiä tapahtumia oli Arto Hämäläisen valinta markkinointihoitajaksi. Ja samainen kaveri, eli Arto Hämäläinen, otti ensimmäisen kiinnityksen MM-mitaleihin, eli voitti oikealla kädellä MM-brossia. Ja Ville Heinonen meni finaaliin siis tasaamusta alle 7. Sitten Reijo Linnanmäki ja Leif Rojala Jussin pöytään. Mä menin liian kauan siinä Tässä saa tietysti kannustaa, kun näkee tuttuja pöydässä, niin saa tsempata sitä. Voitto on Tino Taimisto. Annetaan Tinolle pieni breikki tässä ja sen jälkeen vastaan tulee Alexander Pendonen, mutta pidetään sellainen minuutin tauko tuohon Tinolle ja tästä väännästä voittaja mennä sitten Tinolle. Ja voitto on Leif Ojala. Ja Leifillä homma jatkuu sitten hetken päästä, annetaan siihenkin pieni tauko. Leifi voi pitää huilata pienen hetken ja ottaa sillä välin tähän semifinaalivääntö miesten novisarjan plus 80 kiloa. Alexander Pendonen ja Tino Taimisto pöytään Kaitsu. Ja tästä voittaja menee sitten finaaliin Ari Vuolet taas. Ja käynnistää finaali toisella pöydällä tai semifinaali myöskin toisella pöydällä, eli Mikko Kaunisto, Leif Ojala. Näistä voittaja Ville Heinosen finaaliin. Ja voitto on Alexander Pendonen. Ja Aleksi pitää sitten pienen breikin tossa ottaa vähän kuilia happea ja sen jälkeen otetaan toi finaali Ari Vuoletin kanssa. Ja sitten naiset voi ruveta valmistautumaan. Naisten vasemman käden sarjat alkaa sitten tässä Kaitsun pöydässä jonkun ajan päästä. Ja toisella päivänä voitto on Mikko Kaunisto.
Sitten otetaan tähän Kaitsun pöydälle nytten miesten noviisisarjan plus 80 kiloa finaali. Pöytään Ari Vuolle ja Alexander Pendonen. Ja Ari Vuolle on ilman tappioita. Eli jos Alexander voittaa tämän ottelun, niin finaali uusitaan. Silloin tappiot ovat 1-1. Sarjasta putoamiseen vaaditaan 2 tappioa. Tarviiks mä sinne vastapainoon? Voi olla. Ja on voittoon Ari Vuolle ilman tappioita. Sarjan plus 80 kiloa noviisi. Voittaja. Oli jo Miesten sarjassa alle 75 kiloa vasemman käden finaaliin selviytyivät Ville Heino ja Mikko Kaunista. Ne väännetään sitten, kun on väännetty pari sarjaa vielä alta pois, niin väännetään noin finaalit sitten putkeen. Siirrytään seuraavaksi tuossa Jussin pöydällä sarjaan alle 90 kiloa, miehet vasen käsin. Ensimmäinen pari uunista ulos on... Miko Eerola, Lasse Luukinen. Ja tulisiko Eeriku Ketola ja Satu Eerola käymään tässä toimitsijapöydällä? Selvä. Naisten vasikka siellä 65 kiloa pöytään Eerika Ketola, Satu Eerola. Ja tässä sarjassa on vain 2 osallistujaa, joka tämä on samalla finaalivääntö, eli väännetään tästä. Kummalle ensin saadaan 2 tappioa alle, niin se sijoittuu toiseksi ja toinen luonnollisesti voittaa. Oli hyvä väännetä. Villen pöydässä voittaa Lasse Luukinen. Villen pöytää seuraavaksi Esa Huikkola, Jarmo Stuu. Ja voitto on Kaitsun pöydässä Eerika Ketola sarjassa naiset vasen 65 kiloa. Ja
Eli Kaitsun pöydässä aloitetaan naisten plus 65 vasemmalla kädellä. Ensimmäinen ottelu Veera Miettunen, Johanna Limola. Muista verran mitä Ranne Suesta, Ranne. Ja katson pöydässä voitto on Johanna Limola. Seuraavaksi Kaitsun pöytään Anette Heinonen ja Erika Ketola. Seuraavaksi Joni Kormano ja Matti Savolainen. Ja Kaitsun pöydässä voitto on Erika Ketola.
Ja seuraava ottelu Kaitsun löytää Piritta Hannukari, Johanna Limola. Ja Villen pöydässä voitto on Joni Kormanen. Yllen pöytään seuraavaksi Ama vastaan Jussi Koskinen. Sun on! Hyvä Pirre! Ja voitto on Piritta Hannukari. Seuraavaksi Eerika Ketola, Satu Eerola. Haitia pöytärin ja keskirinen, molemmat sieltä tuonne päin. Tai Jussi alempaa kiinni. Molemmat alempaa kiinni, peukalla pystynä täysin. Alempaa kiinni, siinä. Korjaa se haitia linja, korjaa haitia linja. Kuva eteenpäin haitia. Siniseen pyöryyn päin. Keskinen molemmat leikki. Siirrä lähemmäs. Pussi alempaa kiinni. Ranne. Tää alempaa kiinni. Ja voitto on Erika Ketola. Seuraavaksi pöytään Veera Miettunen, Anette Heinonen. Toisella pöydällä voitto on Jussi Koskinen. Seuraava ottelu. Jaakko Kinnunen, Janne Tammi. Juuri saamieni tietojen mukaan seuraamme puheenjohtaja Ville Mutikainen on varautunut todella kylmään iltaan. Se oli viiri. Tuomari. Nu! Voitto on Jaakko Kinnunen. Ja tämä viittaus siis puheenjohtaja Ville Mutikaisen kylmästä illasta kertoo siitä, että miehellä on todellisuudessa tykit täällä alla. Eli pitkät kalsarit, mies on täällä perkele baarissa, niin se tulee olemaan 60 astetta lämmintä 2 tunnin päästä ja miehellä on pitkät kalsarit. Marko Luoto ja Joonas Linnanmäki. Teron pöytä. Säilyttäkää asento. Äläkää vääntäkää. Voittaja Veera Miettunen. Seuraavaksi Johanna Limola, Satu Eerola. Soitan ihmeessä sillä ja kysy kummallinen. Voittajan nimi oli? Luoto. Voittajaksi Marko Luoto.
Seuraava ottelu, Antti Salmi, Lasse Luukinen. Ja Johanna Loitto on toisella pöydällä. Tämä on vapari, se mitä mä halusin tässä seurassa. Ja Lasse Luukinen on kanssa kuuluu pitkän sarjan vääntäjä ja tullut tänne Oulusta saakka ja on ottanut urallaan muun muassa EM-mitalia ja useampia Suomeen puolustuksen mestaruuksia. Siinä on Antilla niin sanotusti ihan täys päivätyö edessä. Ja sitten naisten pöydälle Veera Miettunen, Johanna Limola. Ja voitto on Lasse Luukinen. Seuraavaksi Jarmo Stoor ja Joni Kormano. Ja kilpailijoille muistuksena vielä suurin osa kilpailijoista onkin pitkään naisparissa olleita, mutta niille jotka ei ole, niin aina kilpailusuorituksen aikana muistetaan pitää katse suunnattuna omaan käteen oman turvallisuutena takia. Muistakaa pitää hartialinjaa. Älkää hartialinjaa pois väärälinjasta. Voittajaksi meikäläinen, eikö siis Jani Kornan. Siihen tekee väärin painetta. Ja seuraavaksi Jussi Koskinen ja Aakko Kinnunen. Täällä Veeralla ja Johannalla otteet lipäsivät siis laittaan remmit varmistamaan toi otteen pysyminen. Voitto on Jussi Koskinen. Seuraavaksi pöytään Marko ja Ville. Eli Marko Luoto ja Ville Heinola. Ja voitto on Veera Miettinen. Seuraavaksi pöytään Piritta Hannukari ja Erika Ketola. Ja näistä voittajat menee finaaliin ilman tappioita. Kuka pitää pitää?
Ja voitto on Piritta Hannu Kari. Meni siis sarjan finaaliin ilman tappioita. Ja seuraavaksi sitten semifinaaliotteluun Erika Ketola ja Veera Miettunen. Erika voi pitää minuutin tauon halutessaan. Jaha, sieltä sitten voittajaksi selviytyi Ville Heinonen. Seuraavaksi pöytään Ama ja Janne Tammi. Ja sitten tämän pöydän jälkeen Kaitsun pöydässä luovutan puheenvuoron tästä kauniimmille juontajille, koska sarja plus 90 kiloa vasen käsi miehet alkavat Kaitsun pöydässä. Ja täytyy sanoa, että nyt tuli todella kaunis mies pitkissä kalsareissaan. Ville Mutikainen, ole hyvä. Tasamaa ole, joo. Kauniimmat hoitaa tästä eteen. Joo, eli Tamme Janne jatkoon tuosta Keon pöydästä. Ja seuraava pari Teron pöytään Esa Hulkkola, Matti Savolainen. Ei tiedä. Ja Kaitsun pöydässä voitto on Erika Ketola, joka meni finaaliin Pirittaa vastaan. Ja finaalithan päätetään myöhemmin. Ja Kaitsun pöydässä siirrymme miesten vasemman käden plus 90 kilon sarjaan. Ja Matti Savolainen voittaa Teron pöydässä. Seuraava pari uunista ulostoon Teron pöytään. Joonas Linnanmäki ja Jarmo Stuuri. Kaitsun pöytään miesten vasemman käden raskaaseen sarjaan. Juha, Zeus, Mikkonen ja Marko Luoto. Paremmin tunnettuna nimellä Mr. Monkey.
Ja Teron pöydässä voittajana Jarmo Sturi. Danne suorista. Teron pöytään seuraavaksi Niko Eerola, Jaakko Kinnunen. Ja Kaitsun pöydässä Remmi Matsi. Ja voittajana alle 95 kilosten hallitseva vasemman käden Suomen mestari Jaakko Kinnunen. Teron pöytään seuraavaksi Antti selitän Salami. Ja sit toi Ressu Redfordin näköinen äijä. Kato tammituun sinimeen, se heti on tulossa. Lihava Ressu Ranne. Ja Kaitsun pöydässä voitto menee Pustan kuninkaan. Kaitsun pöydässä olisi Saarisen terällä käyttöä ihan niin vääntöhommissa. Joo, otetaan Kaitsun pöytään Sakari Suokko, Topi Juvonen. Annetaan Perolle pieni breikki. Ojalan Leifi, viitsitkö tulla käymään? Oletko vielä olemassa? Ei, Leifi. Joo, eli tuomariongelmien vuoksi tehdään tämmöinen systeemi, että Ville tulee Teron tilalle ja Villen pöytään Matti Savolainen, Marko Luoto ja Tero saa mennä kohta vääntämään tuohon Kaitsun pöytään. Marko on vain paljon. Vielä.
Olkalinja. Ja seuraavaksi kaitsun pöytään J.P. Lukkarilla Tero Saarinen. Mahallinen Tero! Joka kohdalla. Tommonen liikko. No voipani käydä. Se oli silloin 90-luvulla eri juttu. Molemmat kiertopuolisuja, kun otettiin tosi syöstä. Jäädä ranne suoraan. Haittiin ja meillä on niin punainen. Very cool. Käytettiin voihin käydä. Kaikki maailmat. Voitto. Ja Villen pöytään. Voitto on Matti Savolainen. Kierto pois. Ville pöytään seuraavaksi Lasse Luukinen, Joni Kormana. Joni Ja Villen pöydässä voitto on Lasse Luukinen. Seuraava matsi Villen pöytään, Jussi Koskinen, Ville Heinonen. Sanna edessä tuomari. Ja voitto on Villen pöydästä Jussi Koskinen. Ja Villen pöydässä jatkaa Janne Tammi ja Jarmo Stuun. Kaitsun pöydässä voitto on Tero Saarinen. Ja seuraava ottelu kaitsun pöytään, ehkä saadaan pojat alta pois. Ja jaa,
Aleksi Olkinuora, Jaakko Kinnunen. Kaitsun pöytä. Siitä lähdetään vaan se hartialinja. Arvokori hartia. Orja hartialinja. Villen pöytään Jaakko Kinnunen, Matti Savolainen. Jaakko Kinnunen näköjään toisessa pöydässä para-aikaa, joten Savolainen saa vähän huilailla hetken. Eli Kylmäkivi on heitetty toiseen pöytään, niin sanotusti. Joo, emme Jaakolle mitään siivoa. Ja voitto on Jaakko Kinnunen, ja Jaakko saakin jatkaa viereiseen pöytään. Kaitsun pöydälle jatkamme Juha Mikkonen, Alexander Pendonen. Ala pidä sieltä pöydän puolesta. Ja Villen pöytään Lasse Luukinen, Jussi Koskinen. Voittaja tästä parista menee finaaliin. Ja voitto on Juha Mikkonen. Kaitsun pöytään seuraavaksi Matti Marjomaa, Tero Saari. Ja seuraavaksi
Jussi Koskeen vaihtui tuomariksi ja pöytään laitamme Joni Kormanon Matti Savolaista vastaan. Aika mies ei määrä, kun on sanottu viiksi. Ja kaikki pöydässä voittoon Matti Marjola. Ja kun saamme kaitsun pöydästä taas miehet irti, jatkamme matsilla Topi Juvonen J.P. Lukkarilla. Ja kaitsun pöydässä voittaa Topi Juvonen. Kaitsun pöytään Marko Luoto, Aleksi Olki Luoto. Sitten Jussin pöydässä oli Antti Savolainen. Anaten pöydässä voittaa Matti Savolainen. Seuraavaksi Jussin pöytään Juu. Ville Heinonen, Janne Tammi. Ja tervetuloa ravintolan perälle Näsväännön kunniajäsen Arto Hämäläinen. Meillä kunniajäsenet pistetään aina tuonne perälle. Kaitsu sinne vahvassa. Ja Ville Heinonen jatkaa tässä niin sanotussa Jussin pöydässä. Tuohan oikeasti mun pöytä jatkaa. Ja Heinonen minuutin paussin jälkeen jatkaa Matti Savolaista vastaan. Tämän vuoden SM-finaalin uusinta sarjasta alle 86 kiloa. Heinonen Haparo
oli kyynärpään virheen sieltä. Ville Haparo ja Heinonen jatkoa tästä parista. Sitten Vastruukene ja Ville Haparo. Ja semifinaali matsi Jussin pöytään, jossa etsitään Jussille finaalivastustajaa. Lasse Luukinen, Ville Heinonen. Jussin pöydästä etsitään Jussille finaalivastustajaa. Jussi, jos saa päättää kumman haluat. Tänään vietämme Jussi Koskisen karkkipäivää. Kyllä tuomari sanoi jo alkuun pojille, että ei tulla pitkä ottelu. Meillä on se heti hereillä vaan. Tuomari. Hyvä Marko. Olki nuoria. Katsun pöytään seuraavaksi Topi Juvonen, Aleksanteri Pendonen. Katsun pöydässä voittoon Topi Juvonen. Katsun pöytään seuraavaksi Tero Saarinen, Aleksi Olati Nuora. Ja valmistautuu kaikki pöytään. Sakari Suokko. Ja Juha Mikkonen. Nyt on mieleen. Tämä ei ole.
Sakari Suokkohan kilpailee tänään 20-vuotis juhlakilpailun kunniaksi Näsbänön historian ensimmäisessä painessa. Mutta on oranssia ainoastaan Sakarin sydän. Niin. Onko sä pitänyt tätä suurentanut tätä vaihtaa? Se oli aikanaan sopiva Sakelle, nykyään se muistaa lähinnä napapaitoa. Tää ei näytä hyvällä valkoisen vielä. Ennemmin pitkät kalsarit kuin napapaita. Mä voin sanoa, että kun tää laitat valkoisen paidan vieren, niin tää näytä valkoiselta, että ihan hyvä, että on oranssia ympäri. Ei toi niinku, toi tuo niinku mitään shokkia mun siinä tuossa. Ei tässä oli melkein hajuta alle. Sun karmeen haapi on vähän hyvä. Niin on. Siinä, ei. Meillä on kaikki hyvä. Pikkusen paketti kiertoo pois. Sakari. Voittoon ja finaaliin. Jussi Koskista vastaan Ville Heinonen. Jatketaan Jussin pöydässä sarjaa plus 90 kiloa, eli yhdistämme molemmat pöydät. Eli Jussin pöytään Sakari Suokko, Juha Mikkonen. Ja välittömästi tämän sarjan päätyttyä väännämme vasemman käden finaalit. Pidämme pienen breikin ja oikealla sama jumpa. Arkia. Ja remmeille mennään myös Jussin pöydässä. Valmistautuu Matti Marjomaa, Jaakko Kinnunen. Ja voitto on Tero Saarinen, eli Kaitsun pöytään Matti Marjomaa, Jaakko Kinnunen. Jaakko! Olisin sen G-kohdalla, niin mä näin sen itsekin, mutta ei voi tuomita paras lähdössä. Pikkusen mun jäljetä. Selkeästi Reinon. Reinon. Jaakko tarkkana. No niin, Matti. Mitä se on? Onko se kohtuullinen? Voitto on Matti Marjomaa. Hyvä Matti. Joo, Kaitsun pöytään pienen paussin jälkeen Jaakko Kinnunen, Topi Juvonen. Juha Mikkonen lähes yllättää Sakari Suokan. Ja Jussin pöytään seuraavaksi Tero Saarinen, Sakari Suokko. Sakelle pieni breikki. Se on
jalkaa. Mä sen takia jalkaa saada aiemmin. Nyt saa kyllä vähän ryhtiä. Topi, pyssy pois. Tää on ihan mutkalla. Pyssy pois, Topi. Tää on täällä. Valkoisen päin tuolla. Ranne. Go! Voittaja Topi Juvonen Kaitsun pöydässä. Raskaansarjan semifinaali Kaitsun pöytään. Pustan kuningas vastaan Matti Marjomaa. Ja tosiaan voittajaottelusta Juha Mikkonen, Matti Marjomaa, Raskaansarjan finaali. No niin, Matti! Ei oo paha. Ja Jussin pöydässä voittajaksi Sakari Suokko. Jussin pöytään seuraavaksi Topi Juvonen, Sakari Suokko. Matti Marjomaa menee ilman tappiota finaaliin. Topi Juvonen, Sakari Suokko. Vastustaja etenee kolmen parhaan joukkoon Juha Mikkosta vastaan. En ole koskaan hyvänyt tähän koskaan harvialinjoista pidetään Ja Topille minuutin paussi ja sen jälkeen vastaan astuu Tampereen ainoa jäljellä oleva Toivo tässä sarjassa, Pustan kuningas. Kuulta! Saa
Kyynärpää virhe Topi Juhoselle. Onko meillä tuomari paikalla? On siellä. Hyvä. Elikkä aloitamme naisista. Plus 65 kiloa. Finaalissa ilman tappioita. Piritta Hannu Kari. Vastassa Eerika Ketola. Saata hukkaa. Kyseessä finaali. Ja naisten yli 65 kilon sarjaan vasemmalla kädellä voitto on Piritta Hannu. Ja jatkamme miesten alle 75 kilon sarjalla. Vasemmalla kädellä finaalissa Ville Heinonen ilman tappioita. Vastassa Mikko Kaunisto. Ja saa kannustaa, kyseessä on kuitenkin finaalimatsit. Vähän niin kuin innostusta. Ja voitto on Ville Heinonen. Miehet vasen miinus 90 kiloa finaali. Ilman tappioita pöytään Järvenpäästä Jussi Koskinen. Saa vastaansa nääsväännön Ville Heinosen. Ja saa kannustaa.
Hyvä siinä. Pussi! Ootte näyttää! Saatana smurfi! Talibani lohka. Ku! Ai! Ai! Joo. Sähtökasmeni. Kolme! Jotenkin palaa on saattaa. Sakkeen kuuluttele sinä. Kämmenet auki ylipäätä, nyt on reo. No niin, siellä on pojat päässyt lempilajinsa, eli Remmi vääntöön. Mä Ville. Se ei ole kuuntelija, jotta se on jo markkinoilla. Erikoista. Ville. Vastaa tuolla. Hyvä. Ote. Hyvä Ville! Onko reilu sitä ihan pituja? Jussi, saatana, jossa tän häviät, niin pituja. Ville voittaa nyt. Jussi voittaa! No niin, kannustetaan sitten vähän. Voitta pitää. Ville Heinonen. Ja tämä tietää uusinta matsia. Eli Sappiot 1-1. Otetaanko heti kutkeen pääsee? Otetaan pieni taulu. Ei. Aika jirkeä kävelä sandaalit viima. Selvä, ei muuta kuin homma käyntiin ja puolenvoittaja. Tästä lähtee niin tosiaan molemmilla yksi tappio alla. Tämän väännön häviäjä putoaa siis sarjasta, joka tarkoittaa, että voittaja voittaa tämän sarjan. Jussi! Ville! Tänään tässä sarjassa on ollut 14 kilpailijaa. Vittu mäkin oon voittanut sen saatanan kyrmän. Ja kolmanneksi on sijoittunut Lasse Luukinen ja nyt selviää, kuka on ykkönen. Oliko se kädestä nyt? Jussi vääntää! Ville Heinoselle ensimmäinen virhe alakautta lipsauttamisesta. Ville, haparointi loppu nyt. Saa haparoida! Eikä saa. Hiljaa! Ville! Ai ai ai! Ja tässä kohtaa tuomarit pitivät pienen neuvonpidon, mitä tässä tapahtui. Elikkä siinä vaiheessa, kun se tuli... Tuomarilla on kohtuullinen haastava tehtävä nähdä tuossa sekunnin osassa, mitä siinä oikeasti tapahtuu.
se oli irtileikkaus. Ja näkökulmia on tietysti kaksi, kun on molemmilla puolella tuomarit. Linjassa toinen alkaus on yksi. Ja tässä toinen virhe Villellä, eli Jussi Koskinen voittoon. Eli sarjan miehet vasemmalle 90 kilo voittaja Jussi Koskinen, kakkonen Ville Heimonen ja kolmas Lasse Luukinen. Siirrytään sarjaan. Miehet yli 90 kiloa. Pöytään ilman tappioita Matti Marjomaa. Ja häntä vastaan yhden tappion kärsinyt Topi Juvonen. Voisiko tuomarit osallistua tähän pöydän? Vääntäjät on valmiina. Tuomari, voisitteko mennä pöytään? Eli tosiaan Topi Juvosen voitettava Matti Marjomaa kaksi kertaa voittaakseen tämä sarja. Marjomaa riittää yksi voitto ja saa kannustaa. Topi! Voittajaksi Matti Marjomaa. Elanne Topi Juvonen. Saman näköisiä kaljupäitä mustassa paidassa Johan on Pir. Eli tilanne on nyt 1-1. Ja saa kannustaa omia. Toppi! Toppi! Omaa vääntä vaan! Matti Marjomaa Oulusta ja Topi pääkaupunkiseudulta. Ja Topi Juvoselle kyynärpään virhe loppumetreillä. Läheltä viedään. Eli Topi Juvosella yksi virhe alla. Juuri ne saa palkinnon. Topi, kiukua! Kiukua! No niin, Matti, oma vääntö vaan. Täysin tämä Matti alusta. Nyt Topi! Kiukua, Topi! Topi! Semmoisin voin vielä jotain muuten hyväksyä. Tuu! Vaikka on Topi Juvonen. Todella loistava ottelu tässä kohtaa. Ja ei mennyt niin kuin Mikkolan limppa joutuisi, kun se veti sen yhden sarjan vallan väärällä kädellä. Mikko.
kyynelpää keskellä. Mitäs sä laulat? Mun koti ei jättänyt. Mitä hätää? Noniin. Kormonako rupes haparoimaan? Joni Viikset Kormona rupee hölmöisemään. Keräillään suurimmat. Pienellä sirpaleilla ei niin väliä ole. Kummeri kertoo loput. Keräillään suurimmat Kormona osuus. Mikko liikkuu grapana sitten tänne päin. Siniseen. Mikko liikkuu. Mikko liikkuu. Järään toinen. Mikko! Mennä! Mikko! Ja voittoa! Satu Eerola, eli Kalen Kuttikistilainen sarjan voittaja. Hyvä! Pidä! Mikko on muu. Tää oli finaali jo. Sarja naiset alle, kun yli 65 kiloa. Ensimmäisenä koitetaan Piritta, Hannu Kari ja Johanna Limola. Mikko! Eteenpäin. Vai jo torttua sille vähän, moskovalaista torttua sille vähän. Kämmeltä auki. Onko se ihan oikeesti jossain missä? Niitä on tuolla pitkin, kyllä meillä historiaa niin. Hei, sitä historiaa on 20 vuotta pitkin Suomeen ja maailmassa. Hirvuu täällä vielä. Kuka? Johanna. Voitto on Piritta. Johanna. Vaikka Mailiusin paikka. Voisi olla jo. Seuraavaksi pöytään Erika Ketola, Veera Miettunen. Timi. Täytä vaan, että mikä maassa mä voisin. Aja sinne, kato kyttää. Se jaksaa juulla. Mä rupean puhumaan samana kuin sä. Mä tulen kohta tässä. Oikein on ok. Mulla on huuto oksana. Kahden jumalaa. Mä oon onnellinen. Mä tarvitsin just keskiviikkona 23 ja tänään jälkeen perään. Niin vaan yleensä. Kaikki on! Mä! Paine, sinun paine, Mikko! Voitto on Veera Miettunen. Seuraavaksi Anette Heinonen, Piritta Hannukari. Kaitsun pöytä. Keskity! Paine! Pidä vaan! Ylös vaan! Joo, ylös vaan! Älä anna periksi! Mimmi, se olkapää sinne päälle! Taakse ja päälle! Ylös! Päälle! Päälle! Olkapää päällä! Päälle! Siitä alas! Kato kyrempää, ettei vaan mene yli! Pidä siinä ja paina alas! Ei mene! Ei mene! Hyvä! Mikko, liiku sivulle! Hyvä! Hyvä matsi! Mikko. Voitto on Mikko Kaunisto. Hieno paikka. Seuraavaksi pöytään Terolle Antti Jaakko Yliketelä, Arno Kankkunen. Vähän oli hapaa, oli vaan. Miten niin? Marja. No! Winner. Ja voitto on Piritta Hannukari. Seuraavaksi Veera Miettunen, Satu Eerola. Kuka täällä on? Siis kun lähtee nopeus. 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 Siis kun lähtee nopeus.
Ja sitten pöytään Johanna Limola, Erika Ketola. Go! Sä palu, pidä! Nouse nyt vittu perse ylös sieltä! Ja Antti Jaakolle siitä kyynelpää virhe. Ei millään... Tänne päin! Ei mikään sinne nurkan taakse, vaan tänne päin. Et sä voi selittää tässä vaan. Et sä voi selittää tässä vaan. Pressaat suoraan sinne tappiin päin. No Panu, otat sen nytte. Panu sun on. Antti, se ei mene mihinkään. Ei mene mihinkään. Oli Panu. Kulo! Siellä. Matti, go! Noni! Tulee paino! Tulee paino! Hyvä! Hyvä! Ja voittoon! Kyllä! Panu Kankkunen. Kyllä Panu! Seuraavaksi pöytään. Ville Heinonen, Mikko Kaunisto. Jalhalla ei vielä ketään, niin pitäisi olla jo. Mä oon niin vanha, että mä oon pyötään virheen. Voitto on Johanna Limola. Ja Anette Heinonen, Satu Eerola. Pekka ja Matti. Ja sieltä pojat ottaa vähän remmiottelua. Se on niin kiva, kun saa sitoa kädet. Voitto on Anette Heinonen. Ja annetaan Annelle pieni breikki, jos Anne haluaa. Vastaan tulee seuraavaksi Johanna Limola. Ja miesten pöydässä lemmikin piili ja homman valmistaa. Sitten ylös kanssa! Ja tosiaan tässä laissa lähetys tapahtui tuomari komennolla ei kouluu ja kousanalla saa lähteä. Partia. Go! Stop! Go! Voitto on Ville Heinonen. Seuraavaksi pöytään Panu Kankkunen, Reijo Linnanmäki, Kerolle. Johanna voi. Ja seuraavaksi Pirtta Hannunkari ja Veera Miettunen kilpailee siitä, kun pääsee finaaliin ilman tappioita. Ja tosiaan tästä naisten sarjan ottelusta niin voittaja menee finaaliin ilman tappioita. Mä voin lämmitellä tän oikein käden tässä samalla mä heuttelen. Go! Ja siitä Pirtalle paras lähtö. Sä startasit. Kyllä Panu nyt tarkkana.
Rivera ja lähtöön nyt tarkkaan. Pyrrän tarkasti. Tarkkaan nyt. Ja miesten pöydällä ollaan kanssa. Winem! Ja sieltä ja voitto Piritta Hannuvarille. Se on sulko päivä! Ja sitten Veera Miettunen menee Johanna Limolaa vastaan. Pieni breikki Veeralle, niin halutessaan. Vielä. Kuu! Mennä! Ja voitto on Reijo Linnanmäki. Seuraavaksi pöytään Dimi ja Antti Jakko Yliketelä. Ja Teron pöytään Mikko Kaunisto vastaan Panu Kankkunen. Don't move. Ja kaitsin pöydässä voitto on Johanna Limola. Pääsee finaaliin Piritta Hannunkarja vastaan. Finaali väännetään myöhemmin. Sitten aloitamme kaitsun pöydällä hetken päästä. Elikkä kaitsun pöydässä miehet oikea minus 90 kiloa. Ensimmäinen matsi. Ama vastaan Ville Heinonen. Hyvä, stop! Teron pöytään, niin Tero saa puhelinasensa hoidettua. Niin joo, sä me on suomittavia täällä. Dimitri Jakolev, Mikko Kaunisto. Mikolla pieni breikki, jos haluaa pitää. Hyvä avaa, ota se. Suoraan tyynyy vaan. Niin, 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 niin,
Mistä mä otan näin? Valkoisen. Go! Go! Winem! Ja Kaitsun pöydässä voittaa Ville Heinonen. Seuraavaksi Kaitsun pöytään Antti Salmi, Esa Huikkola. Edellä! Jumalauta! Vitu myrskynä! Vielä. Hyvä Timi. Molemmat avaa sieltä. Hyvä. Enemä omalle puolelle! Tuo on sun päälle. Ei mene per, ei mene vanhaa! Ja Teron pöydässä voitto on Dimitri Jakolen. Seuraavaksi Ville Heinonen. Ja seuraava matsi Teron pöytään Ville Heinonen, Reijo Linnanmäki. Tästä voittaja finaaliin. Hyvä Esa. Kierretään koko palettiin. Kierto. Kummankin kierto. Ja otetaan alemmas. Ja sitten kierto. Kierretään. Ja Teron pöydässä voitto on Ville Heinonen. Kaitsun pöytään seuraavaksi Lasse Luukinen, Joonas Linnanmäki. Teron pöytään seuraavaksi Reijo Linnanmäki ja Dimitri Jakolan. Missä sä vämpölä? Lähin puhelin. Meillä se! Kaitsun pöydässä voitto on Lasse Luukinen. Seuraavaksi Kaitsun pöytään Jarmo Stuur, Janne Tammi. Hyvä Ressu. Hamalaista. Kaitsun pöydästä voitto on Janne Tammi. Seuraavaksi Kaitsun pöytään vääntämään Joni Korvala, Marko Luoto. Vähän vielä.
Vielä. Kuu! Minä! Ai ai ai! Ai ai ai! Nimi! Ja Veron määrässä voitto on Dimitri Jakolen. Elikkä Dimitri pääsi Heinosen Villeä vastaan finaaliin tässä sarjassa, joka väännetään myöhemmin. Tässä vaiheessa Saarinen Tero saa poistua pöydästä. Otamme Ville Mutikaisen tuomariksi. Onko Ville Mutikainen paikalla? Hetki venaamme. Kumpi voitti? Joni voitti katson pöydässä. Ja seuraava matsi katson pöytään. Ville Heimonen vastaan Matti Savolainen. Tulla siellä seinä. Ei mihinkään. Älä sillä on irti se levy. Ja toisessa pöydässä aloitamme siis raskaan sarjan, eli plus 90 kiloa miehet. Eli siihen osallistuvat saavat alkaa valmistautumaan. Jahka saamme tuomari Ville Mutikaisen pöytään. Ensimmäisenä valmistautua saa Sakari Suokko ja Alexander Pendonen. Kunhan saamme tuomarin, niin aloita. Ja katson pöydässä voittoon Matti Savolainen. Ja seuraava ottelu katson pöytään Esa Huikkola, Jussi Koskinen. No niin, Esa. Ja Villen pöydässä voitto on Sakari Suokko. Ja Villen pöytään seuraavaksi Matti Marjomaa ja Tero Saarinen, jotka pääsee puhelimen sääriin. Ja Kaitsun pöydässä voitto on Jussi Koski. Seuraava matsi Kaitsun pöytään Lasse Luukinen, Janne Tammi. Ja Villen pöydästä voittoon Tero Saarinen. Koskaan niin saa kohdata. Ja seuraavaksi Villen pöytään Juha Mikkonen, Topi Juvonen. Kaitsun pöydässä voitto on Lasse Luukinen. Seuraavaksi kaitsun pöytään pääsee Joni Kormana, Jaakko Kinnunen. Voi mikä Lasse meni tekemään. Ja
Ja Villen pöydässä voitto on Juha Mikkonen. Seuraavaksi Villen pöytään. J.P. Lukkarila vastaan Aleksi Olkinuora. Kaitsun pöydässä voitto on Joni Korvinen. Seuraavaksi kaitsun pöytään Joonas Linnanmäki, Jarmo Stuun. Ja Villen pöydässä voitto on J.P. Lukkarila. Seuraavaksi Villen pöytään Sakari Suokko vastaan Marko Luoto. Kaitsun pöydässä voitto on Jarmo Stuur. Ja seuraavaksi otamme kaitsun pöytään Marko Luoto vastaan Esa Huikkola. Mutta Marko näköjään vääntelee viereisessä pöydässä, joten voimme ottaa tähän väliin Ama vastaan Janne Tammi. Ja voitto on Sakari Suokko. Saatko käymään täällä? Ja Ranne. Kyllä rakkaan. Seuraava matsi Ville pöytään. Jaakko Kinnunen, Tero Saarinen. Ainut mahdollisuus se lisää tuohon nuoriin. Voitaa sen matsin alta pois lisää sen tappioon. Ei sitä saa kohtaa vittu millään. Kummisen voisi katsoa, jolla otat naisten velkoa määrän päämiä. Luottaa sen avoimeen, kuka se oli? Avoimeen. Pää on avoimeen. Ja seuraava ottelu kaitsun pöytään. Antti Salmi, Jaakko Kinnunen. Ja has, emme taas pääse näin tekemään, joten hyppäämmepä sillain, että... Otamme kaitsun pöytään Ville Heinosen ja Jarmo Stuurin. Niko. Arvo tarkkana nyt.
skanner kiertona. Vähän enemmän aukaskaa. Ja voitto on Ville Heinonen. Ja joko Kinnunen siellä ei ole vielä. No. Seuraavaksi Kaitsun pöytään Marko Luoto, Esa Huikkola vihdosta viimein. Voittajaksi Villen pöydästä kero, lähes hetero Saarinen. Ja Villen pöytään Topi Juvonen, Matti Marjomaa. Ihan reilusta. No niin Topi. Matti. Voitto on Marko Luoto. Ja nyt saamme Kaitsun pöytään Antti Saari vastaan Jaakko Mengelän. Antti ja Jaakko Mengelän sääntää pöytään. Nouse. Ei ole piirrettä Matti, rauhassa vaan. Nouse. Ja voitto on Topi Juvonen. Seuraavaksi Kaitsun pöytään Matti Savolainen, Jussi Koskinen. Ja Villen pöytään vääntävän Alexander Bendonen ja Aleksi Olkinuora. Mutta tykkää tuossa, mitä Kaitsun pöydässä voitto on Jussi Koskinen. Seuraavaksi Kaitsun pöytään vääntämään Lasse Luukinen vastaan Joni Korhonen. Ja Villen pöydässä voitto on Aleksi Olkinuora.
Seuraavaksi Villen pöytään. Topi Juvonen, Aleksi Olk, mikä? Marko Luoto. Ja kaikin pöydässä voittoon Lasse Luukki. Ja seuraava ottelu Kaitsun pöytään. Janne Tammi. Itse asiassa otetaankin suorilta tosta, kun Marko Luoto vapautui, niin Ville Heinonen ja Marko Luoto. Ja Luoto voitti äskeisen matsin Villen pöydässä. Ja seuraava matsi Villen pöytään. Jaakko Kinnunen, Aleksi Olkin. Ja voittoon Kaitsun pöydältä Ville Heinonen. Ja seuraavaksi odotamme Jaakko Kinnusta. Emme voi edetä. Mutta valmistautuu Kaitsun pöytään Janne Tammi. Ja saa vastaansa Kinnusen Jaakon, kun hän vapautuu. Ja voitto on Jaakko Kinnunen, joka siirtyy Tammen Jannea vastaan viereiseen pöytään. No niin, ja Villen pöytään Juha Mikkonen, Sakari Suokko. Huikkola! Jatka lausetta. Ensin tulen minä, sitten tulee maa. Aivan täysin oikein. Janne! Sakke! Pääsemmekin Kaitsun pöytään matsiin. Jussi Koskinen vastaan Lasse Luukinen. Tästä voittaja finaaliin. Ja Villen pöydässä voitto on Sakari Suokko. Ja seuraavaksi Villen pöytään Tero Saarinen, vastassaan J.P. Lukkarilla. Kappas, täällähän tulee rakennus. Ranteet.
Don't move. Ja voitto on Lasse Ruukinen, joka pääsi tästä finaaliin. Voisin kehottaa ja tekemään ja paitsi pöytään seuraava ottelu. Matti Savolainen vastaan Janne Tamme. Hyvä Janne! Älä liittää. Vähän on vanhemmat muutamia. Kaitsunpöydässä voitto on Matti Savolainen. Seuraavaksi kaitsun pöytään Joni Korvano, Ville Heinonen. Seuraava matsi kaitsun pöytään. Joni Korvano vastaa Matti Savolainen. Jonilla pieni breikki, jos haluaa pitää. Ja Villen pöytään Juha Mikkonen vastassaan Jaakko Kinnunen. Tuttu tunne. Kiitos. Kieltä pois. Ranne korjaa. Kieltä pois, koska molempia. Olkalinja korjaa. Ranne. Pöydässä Jonille kyynärpää virhe. Villen pöydässä voitto on Juha Mikkonen. Oikeassa kohtaa. Ja seuraavaksi Villen pöytään Tero Saarinen, vastassaan Marko Luoto. Ei, kun se sovittiin. Ranne. Sofiaan, siellä on pari kutsuttua ja pari löysyä. Hän saa sinne jatkamaan. Jatkamme. Tehdään näin.
Ja Kaitsin pöydässä pitkän matsin jälkeen voittoon Matti Savolainen. Ja Matti saa tässä pienen breikin, koska seuraava matsi onkin Jussi Koskinen vastaan Matti Savolainen. Ja tästä voittaja pääsee sitten Luukisen Lasse vastaan finaaliin. Ja Junnin pöydässä voitto on Marko Luoto. Vittu mikä suoja. Villen pöytään vai onko kenties Teron pöytä taas? Se on saatana pöytä on niin. Sakari Suokko, J.P. Lukkarila. Ja Kaitsun pöydässä voitto on Jussi Koskinen, joka menee Lasse Luukista vastaan finaaliin, joka väännetään Hamassa tulevaisuudessa. Siima! Mustan kuningas! Köyperä! Ja voitto on Sakari Suokko, joka pääsi siis finaaliin. Ja seuraavaksi Terolle pöytään tulee Marko Luoto vastaan Juha Mikkonen. Se kävi! Yksi oli toinen. Omero!
Sen ollut mä. Anne Pökkäs. Eikä mua ei sit sulla. Täällä se Pökkäs. Pökki vierata miehiä. Samaa aikaa. Ei kauhean vielä tutsuja miehiä. Ei, et ollut vierasta. Samalla lailla. Ei mennyt Ville niin vieraita. No niin mä sain tuttua kuitenkin. Ollaanhan me Sakinkaan melkein asuttu samassa talossa. No niin, anteeksi, Juha Mikkonen ja voittaja pääsee finaaliin Sakkeen vastaan. Kato sillä koko ajan vähän niin kuin... Johanna Limolan saa kannustaa ja antaa aplodeja finalisteille. Johanna! Hyvä Johanna! Piritta vääntää punaisessa paidassa. Edustaa Raahen käen vääntöä. Johanna oranssissa paidassa, Tampereen nääs vääntöä. Ja voittoon ilman tappioita Piritta Hannukari. Saa antaa aplodit.
Ja seuraavaksi lähdemme miehet oikea käsi. Alle 75 kiloa. Pöytään ilman tappioita. Ville Heinonen saa vastaansa Dimitri Jakovelin. Molemmat pojat edustavat TKTNS-vääntöä. Saa antaa finalistille aplodeja. Ollaan kuitenkin oikean käden finaalissa. Ja sitten miesten alle 90 kiloa ilman tappioita Lasse Luukinen saa vastaansa Jussi Koskisen. Saa edelleenkin antaa kannustusta ja aplodeja vääntäjille. Hei Lasse! Uusi tänne se! Kiukoa! Meni! Ja nyt pääsemme kiinni.
miesten raskaan sarjan, eli plus 90 kiloa, finaaliin. Ensimmäinen finalisti ilman tappioita, Sakari Suokko, saa vastaansa Juha Mikkosen. Molemmat edustajat, TKT Nääs vääntö. Me Kai Paakkanen. Ja Olli Lintamo. Olli!
Vain turpaasi saa. Seuraavaksi pöytään Juha, Zeus, Mikkonen ja Sakke. Arpa sua siirot. Oli pakko rauhoja. Tää on ihan samanlainen kuin siellä. Ihan liäkeessä tosta koronakotilan jäi. Ja mikä on? Susta talossa vanha. Joku 20. Stop! Zagari Zautto voitti tämän vittarin. Hieman haparoiva Ville Heinonen vastaan Oulun letku Lasse Luukinen. Mennään silloin kanssa. Vaine valmiiksi vaan. Hyvä.
Just haet sieltä. Pakko tässä menee sormille. Hyvä Niko. Sama linja jatkuu. Paitsi haparoi Heinonen. Sillä on omat säännöt. Paitsi Heinonen, se haparoi. Sulla saa varmaan nostaa isompia kuvia. Joo, napaa pienemmästä. Mennään, jos me tehdään. Joo, sä laitat niitä nettiin kuitenkin. 12 kaavia, niin siellä on aina 4 paria. Rauhassa Niko, nyt täällä sen virhettä. Rauhassa, täällä virhettä. Rauhassa. Oli Niko, hyvä. Hyvä Niko. Hyvä Niko. Ja voittaja Niko Eerola. Seuraavaksi pöytään Sakke vastaan Koskinen. Ei Sakke, Raimi vaan. Hyvä Sakke. Seuraavaksi pöytään Lasse Luukinen vastaan Dimitri Jakovlev. Voittaja Lasse Luukinen.
Seuraavaksi pöytään Juha Mikkonen vastaa Janne Tammi. Oho! Wow! Mikkoselle kyynärpää virhe. Ja voittaja Janne Tammi. Seuraavaksi pöytään Ville Heinonen vastaa Olli Rintamo. Ville joutui lahjikkaan sarjan miesvaiheessa. Kuu! En tiedä, haluatko se. Ja voittaja Ville Heinonen. Ville! Ei se päässyt pysyä vereen loppuun. Seuraavaksi pöytään Kai Paakkanen vastaan Jussi Koskinen. Ja voittaja Jussi Koskinen. Seuraavaksi pöytään AJ, YK ja Dimitri Jakovlev.
Ylikentänä pöytää. Kieli velasilla, sekin riittää. Sekin riittää. No niin, ihan tiedä pahaa. Vittu, jos kävis säkään. Ennemmi tässä pöydässä kuuluu. Haritia. Tämä tarina on tosi. Ei ole vituttanut sen jää. Salvin on se, joka ei uskonut pienenä. Ja voittaja Dimitri Jakovlev. Seuraavaksi pöytää Janne Tammi vastaa Ville Heinonen. Mikä se on lakkopiskinen, saatana? Ei Janne, älä Ei se mihinkään tipu, kun siellä on nyt 6 senttiä väliä. No ei ole liian. Ja voittaja Ville Heinonen. Seuraavaksi pöytää Jussi Koskinen vastaan Dimitri Jakovlev. Sinipäinen hirviirman sarvio. Rouva Mutikainen, tuukko tänne. Sinipäinen hirviirman sarvio. Ja voittaja Jussi Koskinen. Seuraavaksi pöytään Mutikainen ja Eerola. Voittaja Ville Mutikainen. Seuraavaksi pöytään Sakke vastaan Luukinen. Ja saattaa oikein.
Lasselle pyyhärtää virheen. Lasse tein hiilisiin vaan. Rouva Mutikainen, tuletko käymään? En. En. Jos sait rouva Heinonen, sä voisit jäädä tiskille haparoja. Nyt ei käynti. Kyllä kuuluu sairaan. Sä voisit sanoa, Tuohon meillä on tuo Örlingin possaamia kyniä. Mä käydään siihen toi soppakalvo. Mä käyn mikä on. Hei, nyt sitä Moskovan ja mulla on kyllä reagiin jonkin muualla. Niin Sakki, sun on. Tiimis oli virhe. Seuraavaksi pöytään Nikko Eerola vastaa Jussi Koskinen. Ja voittaja Niko Eerola. Seuraavaksi pöytään Lasse Luukinen vastaa Ville Heinonen. Ja voittaja Ville Heinonen. Seuraavaksi vastakkainoon Muti vastaan Sakke. Ja saa antaa aplodeja. Mutta
Mutikaiselle kyynärpäävirhe, joten Sakke voitti. Seuraavaksi pöytää Ville Heinonen vastaan Niko Eerola. Aivan käsittämättä. No ei se, en mä usko, että se siihen katsoi. Saunuka. On tappio. Muut jo tuolla finaalissa uusi. Ei mene se siihen katsoi. Älä välttissä. Oli hyvä. Se oli se eka meni vähän erilaita värkkuna. Se eka ei ollut toinen. Haluatko muuttaa sitten? Jos tästä. Nyt sä näet kumminkin tältä puolta. Sehän rupee kehittymään. Saaren tämmönen pohjois-korealainen rupee kehittymään. Sä voit kuuluttaa, että kaikki muuttaa sitä Tampereen puolelle ryhmään, koska sitä sitä. Huomenna oli kyllä. Jaha, ja seuraavaksi herra Mutikainen ja herra Heinonen. Heinoselle 15 sekunnin tauko. Se on nuori, se palautuu nopeampaa. Se on sitten finaalipaikkaa, herrat, haetaan tällä käännöllä, että siihen mä löytän. Jos mä nyt oikein laseilla osaa lukea. Joo. Pinsaa. Se on sitten suokka finaalista takana. Siinä on oppi isä ja oppi poika vastakkain. Vittu tuolla Heinosella on hyvä perissä. No niin, Ville! Kiitos, kun pienet naiset! Tuu! Jappaa! Puaa! Heee! Mut tulee! Kato hei! Sen takia se on Mutimania eikä Haparoiva Maria. No niin. Selkeästi näkee, että Mutikainen on vielä vedossa. Se ei oo. No niin, jätetään sanomaan. Ville ottaa pienen breikin siinä sitten ja ottaa suokon kädestä kiinni ja katsotaan mitenkä käy. Kumpi on oikeastikin se illan mestari. Kummatkinhan on oikeasti Suomen kädenväännön niin kuin veteraani ja monen vuoden takaa. Kummallakin on merittejä niin EM:stä, BM:stä, MM:stä, kaikista mahdollisista ulkomaan kisosta. Ikinä en ole muuten MM:ssä käynyt. No, en mä sitä puhunutkaan. Sen verran on meritti ikinä, no en mä missä hävinnyt. Mä sanon tänään, että sä sais kilpailla tänään, mitä lauantaina. Se on saanut kerran kuin sä
Jaha, ja nyt lähtee. Eli otetaan huomioon, että siinä vaiheessa, kun Mutikainen rupesi ottaa kiriin niitä eroja tuonne huipulle vastaan, niin se oli Suokon kanssa, ne vääntelivät kovasti ja reinas yhdessä ja kaikkea muuta. Että nyt katsotaan, kumpi on opettaa kumpaa tänä iltana. No ei kun jatkuvasti. Ei kukaan luota Petteri Hukkaan. En mäkään luota suhun. Mä oon teisin mun jälkeen puhelimessa vastaan, kun Kari voi omalle tyttölle. Hei! Puhuja se, että saatana Suomen ruottamaan. Tuo nakka suhurissa. No niin hurri, päämän nyt. Kato! Sieltä lähtee. Oliko toi tieto vai pyyntö? Lipsulle mennään. Eikä saa järjestää mennään pyyntöön. Se oli siellä. Kuvia kumarataan. Onneksi olkoon. Suokko tulee taas kovaa Suomen kädenväännön huipulle. Monen vuoden jälkeen, niin siitä tulee vielä jotain.